Tervetuloa katsojat seuraamaan kaikkien aikojen kokkiohjelmaa, jossa kilpailijat Satu Setä ja Keke kokkaavat tuomarille 3 ruokalajia. Jos ruokalajista ei tule tuomarilta vähintään 3 tähteä, niin kilpailijat saavat kokea rangaistuksen. Ja jotta kilpailusta tulisi mielenkiintoinen, niin Satu Setä ja Keke sulautuvat yhteen 1 superkokiksi. Tämä on Satu Setä Kitchen. Joo, naiset ja herrat, ruoanlaitto alkaa aina käsidesillä. Laitetaan tosta vähän veitsille ja vähän kirjaa. Oliko se suuhun vähän? Yhteistyö on tärkeää. Sitten ensimmäisen ruokalajin pariin. Me suunniteltiin, että me otettais vähän suomalaista herkkuu. Näkkileipää. Paistinpannulla. Koska... Saadaan rapea paistinpannu siihen. Oikein. No, eli... Mulla olis suojalasit päähän, ettei tästä tossa ole vaarallisempaa. Meneekö? Nyt on hyvin. Aivan loistava. Mutta pannulle tarvitaan aina öljyä. Mutta koska meillä ei ole öljyä, niin me laitetaan tällä kertaa Kikkoman soy sauce. Eli otetaan siitä... Ei oo kaupallinen yhteistyö. Ei oo. Haluatko vähän maistaa? Maistuuko hyvältä? Mutta tästä otetaan vähän paistin vastaan. Pystytkö haistamaan sen tuoksu? Mikä ei kun maistaa sitä, ei ole niin tarkka. Otappa vähän tuota... Mä sanoin, että Turun Batman saattaa tarjota vähän enemmän kuin vaan se yhä. Kyllä näillä mausteilla lähdet. Vähän he sekoitetaan. Mitä laitetaan? Ota ruokasoodaa, se on kova kava. Veivijauhetta. Veivijauhetta. Se menee. Se riittää, se riittää. Pizza on aika määrä. Se ei riitä vielä, pizzamausta mukaan. Pizzamaustetta. Siitä. Kato, ettei meidän kaapissa jää. Herkullista pizzamaustetta. Jokaiseen näkkileipään muistakaa laittaa. Hyvä. Ja tää ensimmäinen ruokalaji alkaa olla pikkuhiljaa valmista. Otetaan tarjouluastia seuraavaksi. Sieltä. Turun Batmanille ensimmäinen... ensimmäinen ruokalaji lautaselle. Noin. Kyllä on herkullisen näköistä. Ja sitten pitää muistaa täytteet. Me ajateltiin, että Turun Batman on suuri kermavaahdon ystävä. Maistapa vielä, että se maistuu hyvältä. Aivan miska. Enempi parempi. Hyvä. Ja hyvät naiset ja herrat, ensimmäinen ruokalaji. Näkkileipä, kermavaahto, gourmet. Italian mausteella on valmis. Katsotaan, mitä Turun Batman on mieltä. Kohti arvostelu. Ruoka. No. Ilmeisesti aika hyvä. Tää on niin raakaa, että tää melkein laulaa jotain Hakuna Matata. Turun Batmanin arvostelu ensimmäiselle ruokalajille. Kauheeta kuraa. 1/5. Päivä pilalla. Taitaa olla rangaistuksen aika. En vaan lastasta persuksi. Satu Setä on sanansa mittainen mies, joten seuraavaksi vuorossa on rangaistus siitä, että Turun Batmanin makunystyröitä ei miellyttänyt äskeinen ruoka. Kovempaa! Ei tunnu missään! Ja sit siirrytään toisen ruokalajin pariin, nimittäin legendaarinen hirnekeitto. Ja kaikki, jotka on ollut Intissä, niin tietää, että miten herkullista pystyy tulla. Ensinnäkin meillä pitää olla pakaste herneitä. Totta kai niitten laatu pitää eka testata, että se on niinku tarpeeksi hyvää. Mitä mieltä on Hirreitä. Turha näitä kaataa sinne, kun sä heität sen koko pussin sinne. Sit pitää muistaa mausteet laittaa. Tää on vähän BBQ-soosia. BBQ-soosia. Heitetään vähän siihen. Näinikkästi. Sitten suolaa. Pikkusella kädellä näin. Me ollaan vedettiin soijasoosia tohon
Ja Turun Batman tuntuu tykkäävän tosta alkupalasta. Nice. Kun siinä on vähän soijakastiketta, niin miksi laittaa vähän sitäkin? Toimiva kombo. Kermavahti tekee kaikesta parempaa, niin pitää vähän heittää sitäkin sinne. Ja vähän tota kikille. Joo, ja... Pitää kyllä kekenää enää yhtään, niin... Seuraavaksi laitetaan tota pannu tähän näin. Kattilaa kiinni. Ja odotellaan tässä sellainen 5-10 minuuttia ja katsotaan sitten miltä meidän hernekeitto näyttää. No niin, ja hernekeitto alkaa pikkuhiljaa olemaan valmista. Kato kuplii tolleen oikein herkullisen näköisesti. Otetaan. Oi oi, kun roiskii. Se alkaa olla siinä, annetaan tota Turun Batmanille maistiainen. Katsotaan mitä Turun Batman on mieltä satusiden hernekeitosta. Ja sellainen keissi kyseessä. Miltä maistuu? Hernekeitolta. Seis! Tossa oli muovia. Mitä mieltä sä oot siitä? Onko hyvä? Se on vaikea sanoa millä mies onnistuu, mutta jotenkin te onnistuitte pilaamaan hernekeiton. Tää maistuu hernekeitolta, johon kaksi äijää vetänyt tikun niitten omaan sit ne on vetänyt ja sit sekoittanut sitä vähän tänne sekaa. Sit ne on odottanut vessasta jotain siihen ja käynyt liottamassa sitä johonkin ja sit se on ihan pasteijaa ja... Eli... 2/5. Seuraava rangaistus on Fruit Ninja, eli meillä on tässä veitset ja kohta tulee hedelmiä ja katsotaan miten Keke ja Satu sitä selviää. Kato, vedettiin puoliksi. Todelliset Fruit Ninja. Satuset aamut tämän. Sitten päästäänkin kolmanteen ruokalajiin, eli jälkiruokaan, joka on todella, todella mehevä pannukakku. On hyvä. Meitsillä on tässä mummon resepti, pannukakun ohjeet, ja aloitetaan 2-3 kananmunaa. Tää on ainoa oikea tapa rikkoa kananmunat on se, että sä... Tulee vähän kuoria tänne, mutta ei se haittaa, otetaan pois. Näin saadaan kaikki kananmunat erittäin nätisti. Noi. Ai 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 ai. Kananmunat vuotaa satusedän niskaan. Seuraavaksi meillä on täällä otetaan vähän vehnäjauhoja. Maito. Maitoa. Tarkoitin että otetaan maitoa seuraavaksi. Laktoositonta. Taitetaan tota 1 litra maitoa. Tähän on litran purkki suoraan. Litran mitalla. Vähän. Anna yksi pulli. Joo, hyvä maito on. Suomalaisia lehmiä hyödynnetty. Ja seuraavaksi laitetaan vehnäjauho. Eli 5 desiä vehnäjauhoa. Nyt pitää olla tarkkana. Paterralla 1 desi noin. Tähän pitää sekoittaa välillä. Jos sä sekoitat sillä toisella kädellä. Joo, alas se on valmistettu. Niin meitsi hoitaa tän, kato. Äiti opetti, että tälleen vähitellen pitää laittaa. Sitten vielä 3. Ja sitten viimeinen. Hyvä. Kotitalous olikin satusen yksi lempiaineita niin, koulussa. Seuraavaksi laitetaan sokeria. Tää ei sit niin tarkka, anna vaan sit. Joo, se noin. Turun Batman on suuri suolan ystävä. Ohjeessa lukee teelusikka, mutta me laitetaan kyllä 2. Joo, ehdottomasti. Mieluummin tota överit kuin vajarit. Sulla menee puolet ohi, hyvä mies. Sitten meillä on öljyä 0,5 desiä. Ai, en kyllä tätä haluan maistaa. Tiedän kyllä, mitä rypsiöljy maistuu, mutta sen takia herra Keke on tässä maistajana. Hyviä kaloreita, hyvät kalorit talteen. On nyt kun vahvempi käsi heilu, niin kyllä vaan kantuu. Noin. Taikina alkaa olla sillä valmis. Seuraavaksi Eilin paperi tässä. Hyvä on 4 kädellä pelata, kun voi samaan aikaan tehdä tätä. Maistetaan vähän. Vähän ehkä voi sokeria laittaa lisää ekstra kaloreita. Sokeri on ihan hyvää ainetta. Kun sitä tykkää vähän reilummalla kädellä laittaa sitä. Oi. Ei nyt öljyt kaatu. Mummo resepti meni kyllä nyt siinä. No, rapaa tässä roiskuun. Kun tätä taikinaa on pysynyt hyvänä ja sokeria riittää. Hyvältä näyttää taikina. Hei, me ei ollut muuten laittu uunia päälle tän. Noni. No, me otetaan, että uuni on 200 asteessa ja sitten me laitetaan... Me ei tarvi ottaa, laittakaa vaan. Anna vaan.
Laitetaan se kohoamaan, pulla tuuli. Sisään vaan. Seuraavaksi laitetaan tuota pannuka uuniin. No, näin. Oikein nätisti uuni. Ei, meneekö se tuohon? Siihen. No. Sitten uuni kiinni. Ja se on jälkiruoka tehty. Sitten vaan aloittelemaan. 2 hours later. Näyttääkin siltä, että pannunkakku alkaa olla valmiina, kun on niin hyvä tuoksu keittiössä. Ja onhan se muuten hyvän näköinen. Katsotaan, mitä Turun Batman on mieltä meidän pannukakusta. Hyvää ruokahalua. Pannukakkua ja kermavaahtoa. Raakaa saakeli, 0-5. Ei vissiin tainnut pannukakkukaan kelvata, kun ollaan kolmannen rangaistuksen äärellä. Nimittäin kermavaahtoa naamaan. Voitte suorittaa. Kiitos, että katsoit tämän videon. Paina peukkua ja tilaa kanava. Ja Satu sitä ei enää koskaan kokkaa yhtään mitään. Oli muuten viimeinen kerrat. Keke kokkaan. Kanava jäsen shoutoutit, liity jäseneksi ja nauti eduista. Iso kiitos The Final Bossille, Karvaturvikkaalle, joka teki pisamanaamaisuudesta uutta koulumuotia. Pokemon Epic Prolle, jonka kuperkeikat saisivat presidentinkin taputtamaan käsiään. Kiitokset myös näille mestareille ja kaikille ritareille.